Joo, morjesta. Mä oon Olli Tukiainen. Soitan kitaraa, sävelän biisee, Voice of the Fall Tänä vuonna on meidän 20 vuosi. Ja tota noin, niin sen tiimoilta tietysti juhlistetaan meidän nyt jo varsin pitkää uraa, vaikka tosin tuntuu kyllä siltä, että tässä ollaan vasta vauhtiin päästy. Mun toimi kuuluu noiden edellä mainittujen lisäksi myöskin lakiasioiden hoito ja jonkin verran sitten talouspuolta. Sitten mä välin Keittelen kahvia ja haen posteja. Siinäpä se. Joo, tosiaan silloin, kun me aloitettiin vuonna 2003, niin kaikki varmaan lähti siitä, että meillä oli Markon meidän laulajan kanssa kokemusta niin bändeissä toimimisesta. Ja sitten me vähän niin kuin pistettiin oikeastaan niin kuin vihkoa ylös, että mitä me niin kuin halutaan ja miten me halutaan se tehdä. Ja siinä vaiheessa oli heti selvää se, että ehdottomasti pyritään ulkomaille. Totta kai meidän niin kun, ä, toiveet oli siellä kansainvälisessä maailmanherruudessa, mutta tota noin, niin to, toki me myös ymmärrettiin ehkä jo siinä vaiheessa että mitä se niin vaatii ja mitä se, niin se käytännön työ voisi olla. ja, ja Siinä me pistettiin tosiaan semmoisia asioita ylös, että okei, meidän täytyy ruveta tekemään niitä viiseisäännöllisesti ja meidän täytyy niin organisoida tämä sillä lailla, että jotenkin saadaan niin toimimaan se pohja hyvin. Ja me aloitettiin sillä, että me ruvettiin ihan vaan säveltää niitä biisejä. Pari kertaa, pari kolme kertaa viikossa ihan vaistuttiin alas ja duunattiin niitä biisejä. Ja siinä vaiheessa että toki se englannin kieli oli oikeastaan ainoa vaihtoehto meille, koska se oli Markon toinen äidinkieli, niin oli, oli niinku selkeää, että halutaan ulkomaille ja, ja ei oikeastaan voidakaan tehdä mun kielistä musaa kuin englannin ja, ja sitä me haluttiin tehdä, niin, niin siitä se lähti. Ja joo, itse asiassa silloin 2003 kesällä meillä kävi tosiaan sellainen tuuri, että äh, äh re, re, nykyinen äh, remedy Entertainment kysyi meiltä, että voitaisko me tehdä yksi biisi niiden tulevaan peliin, Max Payne 2, ja, ja tota noin, niin tartuttiin siihen oitis, ja Marko sävelsi siihen pari kolme eri idistä, ja niitä pikkasen soviteltiin yhdessä, ja sitten valikoitu tämä Late Goodbye, joka oli se meidän niin kun, ensimmäinen biisi. Ja sitä biisiä tehdessä me sitten tutustuttiin Markus Karlosen, joka oli silloin äänittämässä meitä. Ja, ja tota noin, niin oltiin täysin mykistyneitä hänen taidoistaan ja, ja, ja pyydettiin heti sen session jälkeen, että haluaisit tulla mukaan vakavamminkin tähän meidän porukkaan. Meitä oli siis sinä kaksi, nyt, nyt, nyt saatiin kolmas jäsen ja siltä pohjalta lähdettiin tekemään sitä. Ja sen verran mä voin vielä siitä alkuvaiheesta sanoa, että me, me sit, niinku kautta löydettiin myöskin meille manageri siinä kun peli oli jo tullut, ää, tai oli jo julkaistu, tämä oli niin syksy 2003, ja ruvettiin etsimään sitten ää, tämän managerin kanssa meille levyyhtiötä ja sopivaa, ää, sopivan laista sopimusta, jota ei sitten oikein löytynyt, ainakaan siltä pohjalta, kuin mitä me oltiin alun perin ajateltu, eli tämmöinen perinteinen levyyhtiömalli, niin päädyttiin sitten siihen, että perustettiin oma levyyhtiö ja siitä, siitä kaikki niin kuin pikkuhiljaa alkoi sitten. Mä sanoisin niin, että ei välttämättä ole mitään tiettyä hetkeä, milloin artisti on just nimenomaan valmis äh, kansainvälistymään tai, tai valmis ulkomaiden valloitusta varten, mutta tota noin, niin, äh, mä oon pitänyt itse semmosina tärkeinä pointteina sitä, että tietenkin kaikki lähtee sit musiikista ja sen musiikin laadusta. Et, et, Ihan näin maalaisjärjellä voi ajatella sen asian niin, että menee Spotifyin tai minne tahansa Apple Musiciin, rupeaa kuuntelemaan sitä musaa, missä genressä itse suunnilleen toimii, ja kuuntelee, että onko tämä oma musa sillä samalla viivalla niin kuin laadullisesti. Ja se on musta niin kuin se ensimmäinen ja kaikkein tärkein kriteeri. Et, et me ollaan alusta pitäen käytetty myöskin niin kuin muita ammattimaisia korvia tässä meidän projektissa mukana, toki myös niin kuin silmiä ja taitoa niin kuin muutenkin. Että et tavallaan aina joku meidän ulkopuolelta varmistaa sen meidän jäljen, että se on varmasti riittävän hyvää. Meidän tapauksessa mä jotenkin ajattelin sen silleen, että no Marko lausuu hyvin, että se on niinku selkeä, että se englanti toimii. Ja sitten Kapu, eli Markus Kaarlanen, niin tuottaa ni niin hyvän kuulosta kamaa, että, et se kyllä riit, että se menee niinku sen riman yli. Ja, ja sitten mä toki uskoin meidän biiseihin sillä lailla, ja oltiin, niinku siinä vaiheessa jo jonkin verran Musaakin tehty eri tahoilla, että et, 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 niin siihen pysty luottamaan, mutta siitä huolimatta tarvittiin sitä ulkopuolista korvaa, joka kuuntelee, että joo, kyllä tämä nyt on ihan tosi yes. Ja sitten kaikki muu tulee niin kuin tekemällä, että sen oppii sen, sen koko jutun. Musta tuntuu, että meillä on mennyt niin kuin valtavasti aikaa ihan vaan siihen, että me ollaan vaan tehty ja opittu, että et välttämättä en mä tiedä, oltiinko me valmiita siinä vaiheessa, kun me päästiin ensimmäisen kerran ulkomaille sille esiintymään, ja homma lähti vähän niin kuin sielläkin päin etenemään. Mutta me ollaan opittu tehdessä, ja se on tietysti tässä se olennainen pointti. Meillä ne konkreettiset stepit alussa varmasti oli se, ensinnäkin se meidän oma levyyhtiön perustaminen, että et se, niin se, se toimii, Puolesta ja vastaan toki, olisi voinut yhtä hyvin olla joku major diili, mutta tässä meidän tapauksessa se, se toimi hyvin. Ö, yh, yhdessä sen kanssa, että se Max Payne 2-peli oli niin suuri menestys ja sitä kautta me saatiin, sitä näkyy, että se oli niinku markkinointia meille, Et tavallaan niin kuin... Siin on, siinä on niin kuin se, se yhdistelmä, jolla se saatiin ja sitten sen jälkeen äm, meidän managerin avulla, joka toimi myös silloin meidän keikkamyönä, niin, niin tota, ruvettiin osallistumaan kansainvälisiin musiikkimessuihin ja, ja käytiin ne vuonna ainakin ä, Norjassa, Saksassa ja taidettiin käydä Ruotsissakin, en ole ihan varma viimeistään sitä seuraavana käytiin ja, sitten, ja sitä, sitä, sitä jatkettiin sitä tapaa monta vuotta, että käytiin näitä, näissä ammattilaistapahtumissa. Ja, mutta meidän kannalta niin kuin, noi oli ne sen ensimmäisen vuoden aikana tapahtuneet stepit, jos puhutaan niin kuin ihan siitä, nyt puhutaan vuodet 2005, jolloin meidän levy julkaistiin. Ja sitten sen lisäksi meillä oli hyvä äh, yhteistyökumppani, meidän jakeluyhtiö Playground Music Scandinavia, joka on edelleenkin meidän jakelija, joka äh, auttoi meitä itse asiassa siinä kansainvälistymisessä äh, muun muassa luomalla tietynlaisia sopimuksia sit eri markkinoille, niin kuin Australiaan ja Ukrainaan, Venäjälle ja Keski-Eurooppaan. se, mikä tässä kansainvälistymisessä on myöskin tosi olennainen juttu, on se keikkailu siellä ulkomailla. Että bändi pitää näkyä ja kuulua, ja se on, se on aika vaikeaa pelkillä musavideoilla ja internetillä. Että se toi on vielä niin, niinku perinteinen kenttä, missä ihmiset tulee keikalle katsomaan rock-yhtyötä, niin, niin, niin tota, se, se vaatii valtavasti tietysti rahaa ainakin alkuun ja itse asiassa kyllä niin kuin edelleenkin, jos miettii sitä, että e, jos haluaa niin kuin tosi globaalisti toimia kaikkialla, niin kyllä sulla on niin kuin jatkuvasti joku uusi alue, mitä sä oot vallottamassa ja siellä pitää käytännössä lähteä nollasta, joka tarkoittaa sitä, että siihen pitää investoida rahaa. Meillä kävi tuuri siinä, että se heti eka levy ä, Suomessa myi niin hyvin ja meillä oli tämä levyyhtiökuvio pyörimässä, heti alusta lähtien, niin silloin meillä oli niin kuin mahdollisuuksia ää, siirtää niitä tuloja, mitä tuli keikkailusta ja sitten siitä levymyynnistä, niin sitten siihen ulkomaan valotukseen. Ja, ja se, meidän mallissa, kun on siis sille, että meillä on nämä että minä, Marko ja Kapu, ja sitten meillä on vielä kolme muusikkoa plus teknikot, niin oli alusta asti selvää, että kaikille pitää maksaa palkka. Ja, ja tota noin, niin se, se tosiaan vaatii vaati ja vaatii edelleenkin meiltä niin rahaa sitten näiden asioiden toteuttamiseen. Ja, ja tota, onneksi me saatiin myös rahoitusta musiikkiedistämissäätiöltä ja nykyiseltä Music Finlandilta. Ja edelleenkin nämä on niin kun, tärkeitä yhteistyökumppaneita niin tässä matkalla. Tänä päivänä some on tietysti tärkeä kanava faneen niin kanssa kommunikointiin, voisi sanoa näin. silloin kun me aloitettiin 2003-2005, niin alkuvuosina me tehtiin meille nettisivut ja sinne perustettiin foorumi, jos käytiin sitä keskustelua. Ja, ja tota noin, niin nykyisin tilanne on tietysti vähän eri, mutta periaatteessa samasta asiasta on kyse. Eli jollain tavalla täytyy olla yhteydessä ja on kiva tietysti informoida myöskin, mitä tapahtuu. Ja, ja mä ainakin pidän henkilökohtaisesti sitä hyvin tärkeänä, sitä somea noin niin kuin kokonaisuutena tässä paketissa. Ja meillä onkin sitä varten sitten ihan palkattu somevastaava. vastaava. Ja, ja tota noin, niin yritetään myöskin itse olla aktiivisia, koska sekin välittyy kyllä sitten niin sinne fanikuntaan se, että tekeekö bändistä itse vai tekeekö sitä joku ulkopuolinen, joka saattaa vaikuttaa siihen, että kuinka niin kuin henkilökohtaiselta se kommunikointi vaikuttaa. Ja tietysti siinäkin pitää olla niin hyvä balanssi. Että pitää olla sitä yleistä informaatiota ja sitten pitää olla sitä, missä niin kuin Ollaan selkeästi henkilökohtaisesti yhteydessä. Esimerkiksi me ollaan tehty tämmöisiä, että kun julkaistaan vaikka uusi video, niin me ollaan sieltä chattailemassa fanien kanssa. Ja tämä nyt on yksi, yksi niistä tavoista, millä voidaan, voidaan sitä tota, keskustelua käydä. Uran tässä vaiheessa, eli nyt kun juhlitaan 20-vuotista taivalta tässä, niin voi sanoa, että joka vuosi, joka päivä melkein tulee opittua uusia asioita. Ja heti siinä kun alussa Tuli tehty paljon kaikkea sellaista, mitä vähän niin kuin toivoisin, että no joo, voiko tota ei olisi tarvinnut käydä noin. Mutta sitten taas toisaalta se on just sitä tekemisen kautta oppimista. Eli, eli yksi semmoinen kaikkein niin kuin tuntuvin opetus meille oli se, että yhtäkään sopparia ei pitäisi kirjoittaa, jos sä et itse ymmärrä, mitä se tarkoittaa tai mitä se sisältö niin kuin tosi tarkasti itse asiassa tarkoittaa. Et siinä mielessä mun niin kuin tärkein oppi on ollut se, että aina tarvitaan ulkopuolinen lakimies, joka tsekkaa ne paperit. Ja sen kanssa yhteistyössä käydään vaikka joka kohta läpi niin, että varmasti itse tietää, mihin on nimensä laittamassa. Ja toki siihenkin sit tulee se rutiini, ja nykyisin se ei ole enää niin vaivalloista kuin mitä se oli silloin aikaisemmin, mutta että edelleenkin ää, mun, mun mielestä se, se, se niin kuin ikään kuin pahin, ja ehkä paras moga, mitä ollaan tehty, on se, että ollaan tehty yksi huono diili, niin se on kyllä opettanut meitä valtavasti. Kaikkein haastavia asioita tässä koko hommassa, ainakin meidän bändissä, on raha. Et, et kun mennään ulkomaille, se vaatii rahaa, se vaatii investointeja, se vaatii sitä koko ajan, joka vuosi, joka julkaisu vaatii rahaa. Ja näin ollen on niin kuin jotenkin löytävä, löydettävä semmoinen balanssi, missä niin kuin itse jotenkin pysyy leivän syrjässä, mutta sitten myöskin koko ajan bändin pitää mennä eteenpäin. Se on tietysti niin kuin itsellekin tosi tärkeää, että tulee semmoinen fiilis, että me viedään tätä eteenpäin. Ja se vaatii niin kuin uudestaan ja uudestaan ikään kuin samoja investointeja. Eli, eli tavallaan se PR-firma on palkattava sieltä Saksasta. Se on niin kuin sitä levyn muuta markkinointia, se on... Öö, musiikkivideoiden tekemistä, se on kaulista, niitä edelleenkin tarvitaan, ne on, ne on näy, tai sanotaan niin, että on hyvä, että se musiikkivideonkin laatu vastaa sit sitä, minne ollaan menossa, niinku se, sitä tasoa, eli, eli tavallaan niinku kaiken täytyy niinku näyttää hyvältä, kuulostaa hyvältä, niin kyllä se maksaa rahaa, ja, ja se on mun mielestä se kaikkein vaikein. Ulkomaan kiertueessa tosiaan vielä sit sinänsä semmoiset Pienet jutut on tärkeitä, niin kuin uni, ruoka, ja, ja tota, sielläkin tulee aina se raha vastaan. Että, äh, täytyy ne ulkomaan rundit suunnitella sillä lailla, että ne on niin kuin taloudellisesti mahdollisimman järkeviä, eli kulut minimiin. Mutta sitten kuitenkin huomioon ottaen se, että, että unta tarvitaan, ja ne päivät ei saa olla liian pitkiä, ja, ja näin ollen niin, niin, niin tota, se vaatii tosi huolellista valmistautumista ja sitten sitä aikataulujen suunnittelua ja esimerkiksi tämmöisiä konkreettisia valintoja kuin, että matkustetaanko bussilla, jossa nukutaan vai vuokrataanko itse autot, joita ajetaan ja sitten nukutaan hotelleista, on ollut semmoinen, jota me ollaan tässä viime vuosina paljon palloteltu, että kuinka paljon se kuluttaa meitä, että jos me ajetaankin itse muutamalla tila-autolla itsemme paikasta toiseen. Toki se vaatii sitten myöskin sitä, että ne reitit suunnitellaan silleen, että se seuraava kohde ei saa olla liian pitkällä, niin että sen ehtii tehdä siinä päivän aikana. Mutta ne on niitä juttuja, mitä me kelataan tällä hetkellä tosi paljon tuossa ulkomaan keikkailussa. Ja ylipäänsä niin kun koko sen sit, nämä on niitä asioita, jotka oppii tekemällä, niin kuin mä sanoin. Et, et tavallaan se, että oppii valmistautumaan, oppii käyttää sen päivän sillä lailla tehokkaasti niin, että et ei kuluta itteensä liian loppuun ennen sitä keikkaa. Ja sitten tosiaan jollain tavalla on pystyttävä nukkuu yleensä sen keikan jälkeen, koska mekin ollaan niin paljon tehty siis semmoisia rundeja, missä on 5G-kaputkeen, niin sitten se pitää joka ilta olla se kuitenkin se vetokondis niin hyvä, että sä jaksat sen päivästä toiseen ja, ja, ja pitää sen saman riman riittävän korkealla. Et tota, to, toki sitten kotona ehtii nukkuu, mutta kyllä se olisi parasta se, että ehtis nukkuu myöskin siellä kiertueella. Konkreettiset viisi vinkkiä aloitteleville bändeille, jotka haluaa ulkomaille. Yksi, on se musiikki. Siitä tietenkin kaikki lähtee. Siihen mekin aina palata. Aina se koko homman ydin on se musiikki. Siitä se lähtee. Se pitää olla riittävän korkeatasoinen tai laatu pitää olla hyvä. Tietenkin se pitää olla semmoista musaamista, itse tykkää ja välittää ja sen parissa on kiva työskennellä. Sitten kakkone. Sanoisin, että kaikista asioista sopiminen, eli sopimukset kuntoon, sekä bändin sisällä, että myöskin kaikki levyyhtiö, sopimukset, laki, asiat, kaikki nämä Ne on tosi hyvä olla kondiksessa. Tästä päästään siihen kolmanteen, mikä on mun mielestä se, se on sitä arkea, eli se työnjako. Kuka tekee, mitä tekee ja jakautuuko työ tasaisesti. Et nyt meitä on kolme ikään kuin pääjäsentä tässä, niin, niin tota, meillä on kaikilla omat osa-alueet ja me yritetään tasapainoilla sitten vähän siinä välillä myöskin, jotta me tuetaan toisiamme. Jokainen saa tehdä sitä, mitä haluaa, eikä joudu tekemään sitä, mitä ei halua. Tästä päästään nelosee, mikä on kommunikointi, eli se, että bändin keskellä kommunikoidaan, se on ihan mielettömän tärkeää. Se on tietysti tärkeää jokaisella bändillä ja yrityksellä organisaatio lienee, että opitaan keskustelemaan asioista. Se, on, se, ei ole mikään sellainen juttu, joka tulee sille ehkä sormiin napsauttamalla, vaan siihenkin opitaan. Me ollaan mun mielestä opittu tässä vuosien varrella pikkuhiljaa paremmaksi ja paremmaksi. Mutta se on ihan super, super tärkeää. Ja sitten ihan se konkreettinen on se keikkojen tekeminen, koska sitä ei päästä pakoon oikeastaan mitenkään. Tai on toki semmoinen skenaario mahdollinen, mutta mä ajattelen sen enemmän, niin kuin se on osa sitä duunia, mitä täytyy tehdä. Sitten sen lisäksi täytyy olla, että tästä tulee nyt vähän semmoinen viisi ja puoli vastaus, mutta tarvitaan kuitenkin myöskin ne ö, yhteistyökumppanit. Varsinkin meidän tapauksessa me ollaan India-yhtiö, on niinku hirveän, me ollaan niin todella semmoinen pieni hiekan jyvä tässä koko, vaikka puhutaan vaikka Euroopan alueesta ja siellä toimivista bändeistä. Meillä ei ole sitä Meitserin iso, iso tota, lätkälapaa siellä, vaan siis silleen, että me ollaan niin Meillä on tosi pieni tekijä, niin meillä täytyy olla jotain muuta siinä meidän kanssa, joka toimii yhteistyössä ja avaa ne ovet. Meillä täytyy olla vakuuttava kansainvälinen keikkamyyjä, joka meillä nykyisin on. Ja sitten sen lisäksi tarvitaan ne henkilöt, jotka työskentelee sen niin kuin PRn tekemiseksi ja myöskin sopii niitä asioita tavallaan sen bändin ulkopuolella, siellä, käy, siellä pitää käydä semmoinen pieni kuhina, että mä en voi itse soittaa, vaikka mä edustaisin meidän bändien, mä en voi soittaa Saksaan, että hei, meillä olisi tämmöinen juttu, vaan meillä täytyy olla edustaja, tällä hetkellä se on manageri, joka hoitaa, ja hän hoitaa sitten sen koko sen paketin niin kuin kommunikaation. Sillä saadaan semmoista uskottavuutta, eli tarvitaan aina jotain niin sanotusti kättä pidempää. Tämä, tämä liittyy myöskin rahaan tietenkin, että et, et niin meillä on aika rajalliset resurssit esimerkiksi markkinoida itseämme niin vaikka Keski-Euroopassa, niin silloin on hyvä, että on jotain virityksiä, yhteistyöpumppaneita. Meillä tietysti peliala on toiminut niin kuin hyvänä, hyvänä apuna tässä vuosien varrella. Mutta se voi olla ihan mitä tahansa muutenkin, se voi olla mu muunlaisia yrityksiä. Tai se voi, voi toki olla niin kuin osittain joku levyyhtiö jossain tietyllä alueella, niin kuin mekin ollaan tehty. Esimerkiksi Intia, joka on tosi kaukana, niin siellä on niin kuin vaikea sieltä tai täältä Suomesta käsin organisoida sitä toimintaa. Niin sitten on vaan parempi yrittää saada siellä semmonen joku meitseri auttamaan siihen ja toimimaan sitten siellä heidän ikään kuin omalla hiakkalaatikollaan. Loppukaneettina voisin sanoa vaan niin kuin omasta kokemuksestani tällä alalla, että se mikä on hyvä muistaa, on se, että kaikki vie älyttömästi aikaa. Että tosi harvaa asia tapahtuu kauhean nopeasti. Ja sitten jos joku tapahtuu nopeasti, niin kaikki muuta ainakin tapahtuu tosi hitaasti. Mä jotenkin ajattelin silloin vuonna 2003, että mehän vallotetaan koko maailma vuonna 2004. Mutta ei se tietenkään niin mennyt. Musta tuntuu, että me ollaan vieläkin tosiaan ihan niin kuin alku, alkutiellä tässä vasta taipaleella. Ja, ja, ja sen takia niin kuin sitä se prosessia pitää niinku ruveta rakastamaan, jotta sitä jaksaa. Niinku, tämä on semmoista jatkuvaa ylä- ja alamäkeä, että pitää myöskin kestää sitten ne takaiskut ja ne alamäet, mitä tulee. Ja sit toinen juttu on niinku se, että kannattaa kysellä ihmisiltä. Et aina löytyy joku, jolle voi soittaa, jolta kysyä, ja, ja se on niinku sellainen korvaamaton juttu, että et, et jos vähän jonkun kans, asian kanssa empii tai ei oikein tiedä, niin kysyy vaan mahdollisimman monta. Kyllä kaikki haluaa auttaa. Ja tällä alalla on kuitenkin Suomessakin jo tosi paljon niin kuin, hyviä, kokeneita, ammattimaisia tyyppejä, jotka tietää näistä jutuista, niin kannattaa ehdottomasti kysyä. Ja sitten ylipäänsä vaan semmoinen vinkki, että läpi harmaan kiven, että ei saa antaa periksi. Ja se oma juttu on tosi tärkeä. Vaikka muut sanois mitä, totta kai kannattaa ymmärtää se, että jos joku sanoo toi, nyt kuulostaa tosi huonolta ja se ei riitä, niin sitten voi vähän miettiä, että okay, mikä siinä nyt kuulostaa tosi huonolta. Mutta ei silleen kannata lähteä heti suoraan käsin tämmöisiin industry standard juttuja ä, kuuntelemaan liian tarkasti, koska mekin ollaan rikottu aika monta semmoista perussääntöä, esimerkiksi vaikka tämmöinen, että levyn kannessa pitäisi aina olla artistin kuva, niin en mä tiedä, on kuinka standardisääntö se nyt tänä päivänä on, mutta monet on neuvonut, että ehkä sitä, niin kuin, se, se olisi niin semmoinen hyvä juttu, mutta me ei haluttu tehdä sitä niin, me ei sitten tehty niin. Ja ihan ok, ollaan nyt pärjätty siitä huolimatta. Niin Tämä pätee siis tosi monessa muussakin asiassa. Teille tullaan sanomaan, että hei, näin kyllä kannattaisi tehdä, tai näin aina tehdään tällä alalla, tai se, sorry nyt vaan, mutta se kuuluu. Olla. Niin tavallaan kannattaa miettiä, missä ne omat rajat menee, että mihin suostuu, mihin ei. Et jos jotta tätä hommaa jaksaa, niin kyllä siinä täytyy niin kuin osata sanoa ei ja että toi ei käy mulle, että yritetään sitten jollain toisella tavalla. Et kyllä, kyllä se sitten kannattaa kuitenkin se siihen, siihen niin omaan sisäiseen intuitioon äh, niin nojautuva työskentely kuitenkin. Mutta kuten sanottu, läpi harmaan kiven. Jokainen seinä pitää kaataa ja tässä tulee valtavasti kaikkia ongelmia ja hankalia tilanteita vastaan. Niistä pitää vaan selvitä. Seuraavana päivänä vaan uudestaan yrittää. Tsemppi.